Kun sitä ruokaa löytyy, niin perkele helposti. Tää on aivan turvoksissa kaiken maailman herkkuja. Niin mä hommasin toisen pakastimen. Paikallisesta kierrätyksestä 10 €. Ja mikähän se nyt olikaan se kotiinkuljetus sitten, oli 10 €. Täälläkin, tännekin on kertynyt joku eilihain ja tänäänhain ja täällä on otista aika paljon kaikkea vitu herkkua. Kissalle tolle noin, sille on löytynyt mozzarella juustoa. Misu, lähes syömään juustoa. Tuu, Misu, tuu. Tule, tuu ottaa juustoa. Mennään ottaa vähän juustoa. Otat se juustoa. Pistää kamerat tohon noin, anna tässä pikkunen palasta. Mozzarellaa! Näköjään siitä tykkään. Kyllähän minäkin sitä tykkään. Syö tänään, täällä se on. Ai ai ai. Riika. No niin, anna. Oho, mitäs pyörit sille jalostitseja talle? Anna mennä vaan. Syö pois. Niin kohta se on lattialla toi satana juustokökki. Tuo lautanen liikkuu. No ei se mitään haittaa. Paskat sillin väliin ja suhta väliin. No, se syö. Tilasin noihin tietokoneisiinkin tuolta yhdestä paikasta, kun on 2 konetta nyt ja toinen tekee omia juttuja ja toinen tekee omia juttujaan. Niin yhdestä sellaisen... Että mä saan yhdistää vittu kaapelit ja sellaisen... boksin, millä mä saan vaihtaa vaan tuota, että kumpi kone näkyy näytössä aina. Että voi pitää kummatkin päälle, että ei tarvitse tuota vitun johtoa vaihella jatkuvasti. Niiden syynä ovat tuetusta aiheuttavat vastaajat, jotka hyökkäävät hermaston kimppuun. Nää telkastu olisi hyvä tulla Prisma-ohjelma. Sitä mä oon tässä katsellut kyllä. Kaikkien valkuessa edelleen... Mut nyt mä otan muuten sitä, mitä mulla... Siinä on parasta, mitä löytyy. Vittu! Joulukinkkua. 600 g. Viipaloitu, harmaa, suolattu. Vittu, kun sinapin kanssa vetelee, niin johon löytyi mullekin hyvät kamat. Että pääs maistaa niinku oikein joulukinkku. Ja semmosta nyt tänään taas oli.